Tähän E12-projektiin, jos olette oikein tarkkaan kiinnittää huomiota, niin sitä moottorista puuttuu muutamat apulaitteet, eli ohjeistaisten pumppu ja sitten tuo laturi. Ohjeistaisten pumpun mä sain, ja laturia mä oon koettanut vähän kysellä. IP:ssäkään ei oikein näkynyt muuta kuin niitä vesijäähytettyjä M62TU-latureita, mutta näitä ilmajäähytettyjä M62-latureita ei oikein näkynyt missään, mutta kun Jenkkilästä vaan ei sitä oikein kannata yhtä latureita tilaamaan olisikaan käytettynä. Niin kyselin niistä aikaisista latureita tätä Suomesta, ja sitten tuo Mikko tuolta MRT Engineeriltä pisti viesti, että silloin olisi pyörimässä varastossa M62-laturi ylimääräisenä. Ja aikoi pistää jotakin muutakin tänne mukaan. Sen laturin lisäksi mä ostin pois sen laturi siltä. Ja jos ette tiedä mikä MRT Engineeri on, niin se on tämmönen suomalainen paja, mikä tekee kaiken maailman pillettiosia sun muuta. Niin kuin mikä tuon kesken mulla tuo vapariprojekti, niin siinä on se Atin damperi sillä MRT-adapterilla. Sitten mulla on siihen tämmönen underdrive pulleja tuolle laturille, eli laturi saa pyörimään hittaampaa. Ja sitten mulla taitaa olla titani retainerit ja mitähän mulla sieltä on. Olen käyttänyt MRT-tuotteita ennenkin vaan. Se Mikko tosiaan vissiin pitää jotakin muutakin sen mukaan, niin vilkastaanpa löytyykö meillä laturi ja jotain muuta kivaa täältä laatikosta. Sieltähän se laturi löytyy. Elikkä semmonen köntti. No vähän nyt ei kovin erikoista se on. M62 laturi. Mä en tiedä onkohan tämä E39 vai minkä. Otetaanko ihan tuo Ultin kantakaruni johonkin. Mutta ei se mitään. Tämä pitää rempata tämä laturi jossain välissä tästä näin. Katsotaan mitä täältä pikkupussasta löytyy. Semmonen palikka, eli tämmöstä pillettijossaa taas. Jos ette tiedä mikä tämä on, niin tämä on sinne M62 moottorin takapäähän tämmönen block of plate tai mikä. Siellä on siellä takapäässä semmonen separaattorihässäkkä. Siinä on se kalavot sun muuta. Ja se on vähän semmonen murheräinen osa näissä M62, M60. Eli se hajoaa se separaattorin kalavo ja sitten se rupeaa huohottamaan ja käymään huonossa sun muuta. Niin tämä on semmonen, se voi se separaattori siitä ottaa pois ja pistää tämä tilalla ja sitten niin pistää täältä huohotusta tulemaan ja mitä ikinä onkaan, niin saa tällä näin kiinni. Niin tämä nyt tulee kans siihen meidän I12-projektiin paikalleen, niin päästään sitä separaattorista. Mutta kiitoksia sinne MRT:n kirjeen suuntaan tämän lähettämisestä, että eiköhän me ruuata tämä paikalleen jossain vaiheessa siihen autoon. Takaisin tallilla ja siis tämä M62 pikkusen helpommin liikuteltava muotoilu, kun hommasin tämmöiset rullakot tällä, minkä päältä voi työnnäyttää painaa ihan vitusti tämä möntti, niin ei tää oikein muuta saa liikutettua tallilla. Mutta horistettu nämä tähän moottoriin hommatut palaset passaa paikalle, eli tämä laturi ensinnäkin. Tästä mulla on niitä vähite-epäilyksiä. Mitä? No, se ainakin menee siihen. Sitten hihnan linjaus kanssa ok, että kyllähän se niin passaa niitä, en oikeastaan yhtään epäilykään. Mut sitten mä oon hommannut myös tuon ohjaasti ostetun pumpun ja se oli 4.6 IS, koska nyt jostain kumman syystä mistään muusta ei sattunut löytämään ohjasten pumppua, niin katsotaan passaako se tähän paikalle. Täällä minä näytäis tulla. Olisiko tuolla? Aha, tuolla. Rikoinen kiinnitys. Näinhän mitään. Se taitaa siihen passata. Joo, koska Real-ohjelmissa luki, että tämä pumppu on vaan 4.6 IS. En tiedä mitä se tarkalleen tarkoittaa, mutta sitten että se ei niinku passaisi mihinkään muuhun kuin 4.6 IS. Mutta sitten taas toisaalta näitä muita osia ympärillä, niissä oli samat osanumerot 4.6 IS ja normaali 4.4 ja 3.5. Niin sitten mä ajattelin, että mä varmaan niitähän passaa paikalleen. Aina vuotta tuo hihnan linjaus ihan ok. Täällä on kyllä hihnalla valmistaksi joku mutteri tuonne.
Mäpä kävin kun tommosen M50 käytetyn hihnalta hakemassa. Tästä näyttää olevan yksi uraa vähemmän mitä tuossa M62 omasta, mutta nyt kun tätä katsoo, niin minusta tuo hihnan linjauskin taitaa olla ok tuossa noin. Joo, vähän se putkittelee kun se tiukalla, mutta ainakin tuosta laturista kun tuon ohjeistettu pumppu kun katsoo, niin linjaus on ok. Niin. Kyllä mä väittäisin, että tuo 4.6 ISM-pumppu on soppeli tähän. Toki en mä tiedä, onko sitten jossakin paineessa tai muuta eroa, mutta senpä näkee sitten. Sitten seuraava kysymysmerkki, että mahtuuko mä tuonne auton paikalleen näiden kanssa. Sitten mä katson, että öljypohja mä tiedän, että tässä on tämä kolo täällä. Se alistuksen vakkea tulee siihen. Se mahtuu se tuo ohjeistuksen pumppu on tuossa aika samalla tasolla mitä tuo öljypohja. Mut sitten nämä letkut ja putket tulee tästä näköjään alemmaksi. Elikkä todennäköisesti tämä reititys ei olisi oikein mikä nämä pitäisi olla, mutta putkien reititystä ei voi käyttää tässä näin, sen minä tiedän. Sitten tämä ohjeistuksen pumppu nyt varmasti mahtuu runkopalakkien väliin, mutta tämä laturi on sen verran iso möntti, että en osaa. Näyttää siis tulemaan melko leviälle, tuolla yhtä leviälle kuin tuo kansi. Niin pitää vähän mittailla ja katsoa, että miten tuo mahtuu. Ja jos se näyttää, että se ei mahu tai että tiukkaa tekee, niin pitää varmaan käyttää tämä kone vielä paikallaan tuossa ennen kuin pistää grilliin tuo auto. Että jos tarvii vaikka runkopalakkiin tehdä pikkusen lovia tai muuta tähän näin, niin se tehdään ennen kuin konehuonetta maalataan viimeistellään. Mutta joo, minäpä vähän mittailen, miten tuo mallailee ja tsekataan vielä se tuo imusarjan päätöitä oleva laippahomma. Joo, täällä koneen takapäässä on tämä yleinen ongelmapaikka, niin kuttumaanpa sitä levyä tänne tilalle. Ja näytä sitten täällä on joku käynytkin, joka täällä on kahdenlaisia pultteja. Yleensä Pemaressa ei ole kahdenlaisia pultteja sama osan kiinnityksiä, että se enemmän noiden vankilaisten hommia, mutta joo, on näitä ällöttäviä sinisiä klemmareitakin, niin tapa tuotosta pois. Siisti. No niin, tulipa heti vähemmän raadon näköinen, mutta tosiaan tällä saa tämä separaattorihässäkä, mikä on niinku satana putkia sinne sun tänne pois. Tästähän sitten pistetään vaan varmasti tästä keskeltä pistetään jarrutahosteelle menemään alipaineputki. Sitten joku 1.8 NPT, mikähän tässä on se kierreadapteri, että saa tuo letkun tuohon kiinni. Ja nämä muut varmaan tässä käytössä nyt jää meillä ylipääräksi. Eikö hetkinen, pitää se varmaan mappiantori tuolle Ekulle pistää. Ja siinäpä sitten alkaa ollakin. Huohotus pistetään sitten, mä pistän varmaan, kun se separaattori tuolla keulan puolella. Mä pistän siitä vaan suoraan letkun tuonne imupuolelle. Semmonen yksinkertainen huohotus, mikä ei aiheuttaa päävaivaa. Tää on niin vanha auto tää, eikä Suomessa oikeastaan niin tarkkoja lakeja olekaan, mutta se voi huoletta muuttaa sen huohotuksen yksinkertaisemmaksi. Mutta joo, siinäpä se on. Se on nyt siinä, että mä en hukkaa se äkkiä täällä menee miljoona romuhuksekkaa hukkana osia, niin se nyt siinä oottelee. Tämä tosiaan, en vielä tiedä tarkalleen miten me tehdään näiden moottoreiden kanssa. Tämä moottori on ainakin tämmönen sovitusmoottori, todennäköisesti katsastusmoottorikin tälle autolle. Mutta mulla on tässä suunnitteilla, että mä teen sitten semmosen piristetyn 4.4, mikä on sitten sen vähän niin kuin lopullinen moottori tähän autoon. Mutta joka tapauksessa tämäkin kone siistitään ja pestään ja muuta ennen kuin tämä menee paikalle, kun täällä on paljon rikkinäisiä ja mytineitä juttuja ja tiivisteet vuotaa semmoista, että tämä totta kai saa siistimiseen ennen kuin menee paikalle. Tietenkin ei sitä tiedä, jos tämä kori vennyt, että se on se 4.4 valmis täysin käyntikunnossa, sitten kun kori on valmis, niin saattaa se mennä siihen suoraan paikalle. Mutta katsotaan näillä osilla ja sitten tähän ei tule niitä vuoria päälle, mä haluan, että se tämä V8 näkyy ja sitten pitää nämä
En tiedä, teinkö mä tähän, tai ostanko mä paremman tommosen suutinkiskon. Tämäkin vakikisa on ihan nätin näköinen, kun tästä karsii nämä ylimääräiset kiinnikkeet sun muuta pois ja maalaa muuta nätiksi. Katsotaan, se on sitten sen ajan kysymys. Tuo korjuhan se vielä tässä vie eniten aikaa tässä autossa. Korjista puheen ollen, niin muistatteko nämä ruosteiset läskät, mitkä täältä löytyi viimeksi, kun otettiin tulilasi pois. No, tämä on niin tämmönen joka suuntaan kallella ja vähän niinku joka suuntaan muotoja oleva pelti. Tämmönen on tosi hankala tehdä suorasta pelistä uusi. Ei mahdoton, mutta hankala aikaa vievä. Onneksi meillä kävi tänne satumainen tuuri ja löytyi luovuttaja-auto, mistä ystävällinen harrastajatoveri leikkasi mulle korjauspalat tähän näin. Nämä on ihan täysin ruosteettomat ja E12 on, niin ei muuta kuin hitsataan paikalle ja sama homma toiselle puolelle, niin siellä on kans korjauspalainen, niin pitäisikö meidän pistää nämä seuraavaksi paikalleen. Näyttäisi taas jotakin satu aikaiseksi. Tää varten me pitää nyt tätä kohtaa hitsalle olla, niin tää purkaa tuo kojelauta ja muuta pois eestä. Olisi varmaan pitänyt purkaa aikaa sitten paskottumasta, mutta puretaan nytten pois siitä. Otan tämä ratin tästä mäkeen ennen kuin tämä on ihan pilalla. Jaa, tää oli vähän yllättävää. Mä ajattelin, että nämä muovit tästä tolpasta ympäriltä vaan. Näköjään jotakin alumiinia, kun tämä on jo valettu tämmönen, oliko osa tätä rakennettu tämä musta kuori tuolla, eli vissiin me ei otetakaan irti sitä. Jossakin vaiheessa tämä lähtee tämä ohjausakseli irti tuosta, mutta ei vielä. Niin, mutta varmaan teipata tuo suojaksi, että ei mene paskaseksi, kun tai ei mene pilalle, kun tässä hitsataan ympärillä. No, ei vaan mitään. Tää koittaa koiralta irrottaa, muuten täällä hyvin saatana. Joo. Koko ajan vaan näyttää enemmän siltä, että ihan kokonaan uusi johtosarja tähän autoon. Mutta mistähän nyt mä kailata irtoaa? Vissiin. Tuolla. Tuolla saattaa olla pultti. En tiedä. Tää on kaikki nuo pultit, mitä näkyy. Päivittäviä ääniä. Jes, kiva. Just kun mä otin hanskat pois, kun ei muuten mahtunut tonne käjeet urriin, niin tänään hiiret jotakin mussuttanut täällä ja hiiren paskaa. Justiinsa kotiin hanskat pois. Joo, näpä sain tuon alkuperäisen johtosen käärittyä irralleen aika hyvin. Aina tuolla takana vähän sen kiinni. Mä saatana ihme häröpallo jäi tänne. Mikä vittu tämä on? Tää on varmaan joku professional hifi-installation täällä näin. Ei, vittu. No, hyviä nämä puilon, saatana. Sivuleikkuri. Ei niillä saa nippusippua. On mahdollista. Hyvä. Joo, elikkä siinä on nyt hurja puhaltimen johtosarja. Siinä ei oo paljon jäljellä. Sitten vielä tämä häröpallo täältä näin. Mikähän tämä ole? Tämä on varmaan joku harja jo. Tää aina tietää, että on ollut viimeisen päälle asentaja asialta, kun keviä löytyy auton johtosarjassa. Mutta no. No, lähtikö se siitä? No niin.
Muutako? Ei varmaan oli kuule radioin joku satana töistelevää. Ne ottaa suoraan roskiin. Mitä meillä jää jäljelle? Meillä enää hojauspylyvään nämä johot. Loput on siinä. Ne lähtee sitten sen mukaan. Radion johot. Joo, tää aika selvänä. Se ei radion johot, kun siis tämä puhaltimeen johot. Eli tää on aika selvä. Otetaan sitten pyyhkijät vekeen ja sitten otetaan tuo puhalinboksi vekeen. Vittu. Joo. Mikä tässä on se oikea tapa? Eikö tosi moottorin tässä telineessä paikallaan ja tehdään tämä näköjään tuli tuolta. Sehän näyttää jo huomattavasti paremmalta, kun hiekat sun muuta hiirenpaskat ja semmoiset imuroitu pois, että se ei ainakaan ei lähtä enää lähellekään niin lohduttomalta tämä homma. Ja tää vielä tehdä semmoisen, että mä otan tuo toisen puolen oven tuosta pois, että kun tässä rälläköjä ja sun muuta, oikeastaan kummatkin ovet pois, että ne ei ole siinä hitsauskipinöiden rälläköini eessä ja paskutus sen takia. Toki ne kyllä pitää ottaa joka tapauksessa kaikki pois täältä jossakin vaiheessa, vaan tullut laiskoja jotain purkamisen kanssa niin niitä otettu, mutta otan vielä nuo ovet eestä, niin päästään sitten vihdoin siihen oikeaan hommaan, eli noiden kulmien vaihtoon tuosta.
Eikä se nyt siinä. Se olisi voinut ehkä paremminkin siinä sattua kohdalleen, mutta se nyt meni miten meni. Mä nyt rupean sitä täppäilee sieltä, missä istuu parhaiten kohdalleen. Ja sitten taivuttelee, vääntelee se muualta kohdalleen siitä, että eikä se saa, että ruveta pikkuhiljaa sitä hitsailee siihen. Ja mä oon sisäpuolelta putsannut kaikki maalit ja muuta pois. Eli toivottavasti ne ei mitään paskaa saa muuta tuu, kun se pallaa tuo hitsi tuohon, jos sillä on edelleen puhas pelti. Ja mä ravostettiin suihkin sinkkimaalia sen suojaamaan tuo sisäpuolenkin. Semmonenpa siitä nyt tuli, niin kuin huomaatte, niin tässä on vähän vielä tämmösiä. Mutta siis en ihan täydellisen tasaiseksi tätä rälläköä, niin kun se tahtoo mennä, että herkästi menee sitten puhki, ja sitten jos on puhki mennyt rälläköimällä, niin sitten sitä kun rupeaa hitsaamaan, se on vitun iso reikä ja se on vaan ihan katastrofi siinä vaiheessa. Niin tarkoituksena etin pikkusen tämmöiseksi että näkyy vielä, että tästä on hitsattu tämä, ja tähän sitten sellainen pikku kynnellinen kitti, ja tähän pistetään, niin se on sitten sen jälkeen tasainen tuo pinta. Se on hyvä, pistetään siihen tuo ruosteistosinkit päälle, ja niin siihen tehdään sitten taas, niin kuin muutkin kohdat, niin pohjatyöt sitten, kun auton pohjatyöt tehdään. Tässä on muutama patti tuntuu, niin naputtaa. Toiset tuo on hyvä. Joo, se on siinä, eli sinkki päälle ja pohjatyöt sitten myöhemmin. Ja sitten totta kai mä myös ruutailen tänne sisälle tästä näin, että se on oikeasti sieltäkin ruoste suojattua. Vittu! Tänne tehdä... Häh? Eikä kun... Täällä oli kans lasikutokitti ja lisää ruostetta alle.
Tänne saatana, no ei tää nyt katastrofi oo. Mä ois ollut eka pitänyt tähän ennen kuin leikkaa tuo korjauspalasen. Näet, ei noinko hoksun ollenkaan kun laittaa. Niin oli siinä rypyä. En tiedä muuten hoksasitteko, mutta nakkasin tämmöisiä laikkoisia rälläkkään kiinni, kun niitä hitsaussaamoja rälläköi matalaksi. Ja nämä on ihan vitun käteviä siihen hommaan. Nämä saattaa näyttää ouvolta, että miksi näissä on tämmöisiä aukkoja näissä, mutta se tarkoittaa käytännössä sitä, että kun tämä laikka pyörii, niin sä näet tuo alue, missä tuo reikä on, niin täysin mitä sillä tapahtuu. Ja käytännössä kun sä niitä hitsaussaamoja hiot matalaksi ja koetat saada sen niin samalle tasolle kaiken pellin kanssa, niin sä koko ajan tällä näet, että mistä kohdasta ja paljon se on ottanut. Sun ei tarvitse koko ajan tällä käyttää tätä pois ja takaisin, että nähdään missä se on. Ja yleensä se asento muuttuu joka kerta, jos ottaa vähän väärästä paikassa sun muuta. Niin nämä on ratkaisu siihen ongelmaan, että saa noita hitsaussaamerälläköitä tasaiseksi. Mä en tiedä, onko muilla merkeillä. Nämä on Norton Octopusseja. Ne oli ainakin mitä Suomesta sattuu saamaan, ainakin tillaamalla. En tiedä, onko tämmöisiä muita. Wurthilla taitaa olla semmosia see-through-malleja, mutta ne on lamelilaikkoja ja ne ei ole niin tarkkoja tommoseen hitsaussaamerälläköinnin tasaiseksi. Niin nämä on siihen käyttöön ihan ylivoimaisen käteviä. Plus, että mä en tiedä mitä näissä on niin erikoista, mutta nämä uppoaa kuin kuuma vetsi voihin, kun tuommoista hitsaussaamerälläkö toisiko se täysin tasareunaiset. Niin jos teette tämmöisiä hommia, niin suosittelen ehdottomasti hommaamaan tämmöisiä laikkoja. Ei ole maksettu mainosta, on ihan omalla rahalla hommattuja laikkoja. Hoksasin vahingossa, että nämä on ihan pirun käteviä tämmöiseen hommaan. Niinhän se on. Jep. Siinäpä se alkaa olla sekin korjattuna, eli kummatkin nämä tuulilasin kulmat korjattu ruosteesta. Ja eiköhän varmaan tälle videolle olla piisaamat, että nyt tämä tähän ja jatketaan näitä hommia seuraavassa jaksossa. En nyt osaa sanoa mitä tehdään, mutta jotakin muuta ruostekohtaa varmaan seuraavaksi.